Postic Aquablocker on tehokas ratkaisu vesi- ja kosteusongelmiin. Mikäli katto näyttää tältä, ei kaikki ole kunnossa. Älä päästä tilannetta näin pitkälle, vaan ehkäise ongelmat ennakolta. Aquablocker-pinnoitteella voit korjata pienen vauriokohdan myös tasakatolla. Kaada Aquablocker-massaa katolle ja levitä se koko vaurioituneen kohdan yli. Korjauksen jälkeen katto on taas vesitiivis. Vesikatolla ongelmallisia kohtia ovat läpivieni, kuten savupiiput ja kattoikkunat. Aquablocker hoitaa vauriot vaivatta. Tässä on vuotokohta. Aquablocker-pinnoitteen halkeavanpeittokyky on jopa 10 mm. Massa on erittäin elastinen myös kuivumisen jälkeen. Postic Aquablocker on yleiskäyttöinen vedeneriste monenlaisiin kohteisiin. Näyttääkö kuitusementtikattosi tältä? Aquablocker on avuksi tässäkin. Levitä eristettä paksulti vaurioituneisiin kohtiin. Tämäkin halkeama tiivistetään Aquablocker-massalla. Entä jos sataa? Ei haittaa. Aquablocker toimii myös kosteissa olosuhteissa. Vuotaako räystäskouru? Postic Aquablocker soveltuu tähänkin. Levitä eristettä paksulti vuotokohtiin. Mahdollisesta sateesta ei ole haittaa. Aquablocker on vesitiivis välittömästi. Aquablocker soveltuu eristeeksi terassille tai parvekkeelle ennen varsinaisen päällysteen asentamista. Aquablocker on yleiskäyttöinen vedeneriste, joka muodostaa kestävän ja elastisen eristyskerroksen. Postic Aquablocker ei sisällä liuotinaineita, bitumia tai silikonia, eikä haitallisia aineita, kuten isosyaanaatteja tai PVC:tä. Vuoto puutarhalammikossa. Aquablocker tarttuu myös kosteisiin alustoihin. Lammikko on taas tiivis ja vesi voi virrata. Postic Aquablocker soveltuu monenlaiseen käyttöön, myös talonrakennustöihin, sokkelin tai kellarin ulkoseinien eristämiseen. Kalliin ja työlaan bitumieristeen sijaan. Voit säästää paljon työtä ja saavuttaa saman lopputuloksen. Sitä vastoin Postic Aquablocker eristeen kanssa riittää 2 levityskertaa. Ja siinä kaikki. Postic Aquablocker on testattu DIN 18195 standardin mukaisesti ja se täyttää kaikki bitumieristeille asetetut vaatimukset. Ja vielä yksi hyvä puoli. Aquablocker-massaa ei tarvitse kuivumisen aikana suojata kosteudelta. Verrattuna bitumieristeisiin levittäminen on helppoa ja työmäärä on vähäisempi. Ja lisäksi Aquablocker on päälle maalattavissa. Postic esittelee nyt Aquablocker ja Aquablocker Liquid-tuotteet Suomessa.